Oot sä kerennyt miettiä yhtään sitä partioleiriä? No en kai nyt vielä. Ei oikeesti, mä oon koko viime yön valvonut sen takia. Mä oon miettinyt. Mä en keksi mitään. Siis... Mut se pitäis saada päätettyä. Joo, no, mä tiedän, mutta ei. Mutta en mä tiedä, mun tää kattoo, mua väsyttääkin niin, että mä teki mieli jäädä himaan, mutta... No joo, mitä sulla on? Matikka. No mutta joo, meillä on historia, meillä on tää viikinkijuttuja, en mä tiedä. Ihan joo, mutta mä en jaksa sitä naista, kun se on niin tylsä se opettaja, mutta... Joo, no mut ei auta. Joo. Pitää miettiä, mutta kokousta. Joo, no niin, nähdään. Moi. Eli viikingit löysivät Islannin noin vuonna 860 ja vuonna 874 kaksi norjalaista veljestä lähti perustamaan saarelle siirtokuntaa. Eli viikingeillä oli tapana tehdä tällaisia löytöretkiä ympäri ihan Skandinaaviaa ja jopa Amerikkaan asti. Siirtolaiset purjehtivat kauppalaivoissa eli knörreissä. Merimatkat olivat vaarallisia. Ei tiedetä tarkkaan kuinka viikingit suunnisti merellä, mutta vielä 300 vuotta myöhemminkin merimiesten saamat ohjeet eivät olleet kovin tieteellisiä. Noin vuodesta 1902 lähtien Islannilla oli Althing eli Euroopan vanhin kansalliskokous, joka kokoontui kesäisin Löfbergille. Jos Jarli tai Bondi ei osallistunut tingiin, hänen oli lähdettävä edustaja tai maksettava sakkoa. Lesket ja yksin työskentelyt miehet saivat kuitenkin jäädä kotiin, mikäli tingiä ei ollut kutsuttu koolle murhan takia tai kuninkaan valitsemiseksi. Joo, Vastaa kysymykseen. voisitko mahdollisesti toistaa kysymyksen? Millä nimellä kutsuttiin viikinkien tarinoita? Saaga. Oikein.